Oliko jotain? Kuha haluatko vaihtaa? Joo. Tarviiko tätä ajokorttia? Mitä? Tarviiko näyttää tätä ajokorttia? Joo, voi tässä näkillään. Joo. Mistä oot tulossa? Tuolta Vaala reiteltä. Joo. Tuore korppi. Joo. Onko sulla henkkareita mukana? Ei oo henkkareita mukana. Joo. Kenenkä on kelekka? Isän kelekka. Niin. Näkyykö muita kelekkoja? Tuolla yksi näkyy, joka oli pilkillä ja Joo. ei sen enempää. Niin justi. Tuohon kokkeille jos taas. Joo. Se. Hyvä. Sehän on kunnossa. Joo. Kelekkäkin on kilvis. On se. Mihin sinä suunnittelet? Tonne takas mökille. Niin just, teillä on siellä mökki. Joo. Joo. Mistä se reitti lähtee sitten niinku, tai tulee tuolta? Lähtee siinä on tuolla on toi saari, niin sen takana siinä on semmonen merkki. Joo. Ja sitten siinä on joku semmonen lumilinna tehtynä. Niin just. No niin, Joo. ei muuta kuin päivä. Joo, kiitos samoin. Joo.